se hyvältä kuulostaa. Nyt tässä on huomattava, että tämä muotoilukäsite on paljon laajempi kuin nykyisin keskimäärin ymmärretään. Ja silloin se hyvinkin on näin, juuri niin kuin tämä Tom sanoo. Mutta katsoisin niin, että ehdottomasti pitää pitää käsiteanalyysi kirkkana mielessä ja välittää se myös muille ihmisille. Sillä ilman muuta, jos se asia tulkitaan oikein, tuo pitää paikkansa ihan kokonaan. Mutta se muotoilu, jos otetaan kapealla tavalla, niin se sulkee pois paljon semmoista, jota myös tarvitaan siinä rinnalla silloin, kun puhutaan ydinosaamisalueista. Ja tässä mielessä koko aika kannattaa pitää tehtävä ja käsitteet kirkkaina mielessä. Sillä tavalla tämä pitää paikkansa ja sillä tavalla sitä voi lähteä kannattamaan.